No niin, eli nyt ollaan sitten kisadietillä ja tässä olisi 10 viikkoa mennyt ja 5 viikkoa olisi aikaa ensimmäiseen koitokseen eli tuonne Malmöön GP:hen. Nyt tähän tuli viikonlopulle tällainen spesiaalimpi setti, että tuli tänne Magiton studiolle Suvi Lahteen käymään maestro Miken kuvan alle katsoa taas minkälaista kuntoa saadaan tallennettua ja hyviä kuvihan sieltä taas tuli. Ammattilainen on aina ammattilainen. Joo, eli viimeksi kun kuvailtiin, niin oli se off-jakso meneillään tuossa loppuvuodesta ja vuodenvaihteen jälkeen heti ensimmäinen päivä tammikuuta niin startasi kisadiettiä. No siinä meni pari viikkoa eka ihan mukavasti suunnitelmien mukaan. No sit pamahti jonkunlainen influenssa päälle. Siinä meni oikeastaan koko viikko se 7 päivää. Et 5 päivää meni yli 39 asteen kuumeessa ja pari päivää putosi jopa alle 39. Pari kiloa putosi paino. No mä ajattelin, että se pomppaa sitten saman tien takaisin, kun taas reenit palautuu normaaliksi ja ruokavaliot normaaliksi ja muuta. Mutta eipä se tullutkaan takaisin sieltä. Voimatasot on pysynyt ihan normaalina ja paino pysyi siinä pari kiloa alempana. Et ilmeisesti sieltä rasvaa paloi, niin kuin sanotaan, että kuumeessa rasvaa palaa. Et yritti vaan syödä BCAA, tapui reilusti ja vettä ja vähän reilummin ruokaa, niin ilmeisesti ne lihakset vähän sieltä säästyi sitten. Et en suosittele kenellekään hakea influenssaa sen takia, mutta näköjään se kuitenkin toimii. No sen jälkeen mä aloittelin varovasti uudestaan reenailemaan. Siinä meni se ensimmäinen viikko sen influenssin jälkeen aika kevyesti, ettei uskaltanut millään ruveta rykimään eikä saakka ruveta rykkiä. Et kyllä siinä pelkästään koiran lenkittäminen meidän saa mulla vihlasta rintaa sen verran, että kyllä se vähän säikäyttää. Ja no se viikko siinä aika kevyesti ja sitten lähdettiin täydellä rähinällä polttelemaan rasvoja kohti kevään kisoja. Ja olen ollut tosi tyytyväinen tähän diettiin, miten tämä on edennyt. Et kyllä niin kuin mä oon blogissakin painottanut moneen kertaan, että täällä on eroa yöllä ja päivällä. Et nyt kun mä lähdin opiskelemaan, mulla ei ole normaali päivä duunia. Mä olin aikaisemmin siellä 3 vuorotöissä ja fyysisesti raskas työ, polkupyörällä kaikki salimatkat, työmatkat. Se ylimääräinen fyysinen homma, kun on jäänyt pois, pystyy kaikki energiat keskittämään tähän diettaamiseen, lepoon ja muutenkin niin kuin tähän lajiin itteensä, niin kyllä se lopputulos on se vaan paljon parempi. Et on ollut jopa mukava diettailija, että ei vielä niin kauheasti pahalta tuntunutkaan. Et vasta sitten, sanotaan pari viikkoa sitten, kun kaloreita laskettiin alaspäin, nyt on vasta mennyt yöunet. Et nyt on pieni kärvistely ollut, mutta se pitää ollakin tässä vaiheessa. Et aamuisin, niin kyllä se suunnilleen se parin tunnin välein herätään katsoa kelloa, että koska pääsee se kaurapuuro syömään. Ja melkein tullut jo ihan säännökset. Aamu se on siinä 20:05, viimeistään 5:30, kun lähdetään tuonne juoksentelemaan mäkeä ylös ja koiran kanssa lenkkiä heittämään. Ja mitä nyt rasvanpoltto hommi on tullut normaali salitreenien lisäksi, niin mulla ei mitään sellaista niinku kiveä hakattua sääntöä, että miten mä lähden tekemään. Mä menen ihan sen mukaan, miten se paino liikkuu, miten kroppa kiristyy. Välillä saattaa olla pari crossfit-tyylistä treeniä viikkoa, ehkä 1-2 mäkijuoksua. Välillä saattaa olla silleen, että mä teen vaikka 1 crossfit-hässäkän ja kaikki muut lenkit on ihan normaaleja koiran lenkittämisiä, vaikka aamulla tyhjällä vatsalla. 20 minuuttia, 30 minuuttia. Tuntuu, että täytyy vaan katsoa, miten se kroppa niinku käyttäytyy missäkin tilanteessa. Ettei tee mitään virallista ohjelmaa, minkä mukaan on pakko mennä koko ajan eteenpäin. Et se peili on aika hyvä apuväline ja kyllä se vaakakin sen jeesaa. Eli tosiaan 5 viikkoa olisi aikaa, kunto etenee ihan mukavaa vauhtia ja varmasti saadaan paras kunto, mitä mulla on koskaan ollut. Et nyt eilen katoin painoa, se oli 84,8 ja mun mielestä kunto on nyt kireempi kuin mitä se oli esimerkiksi 2011. Esimerkiksi Lappeenrannan kisassa, mitä kireempi kuin SM-kisassa. Ja mulla on kuitenkin paino vielä melkein kilon verran yli painorajan, mitä saa olla. Et kyllä jotain kehitystä on tullut aikaa tossa, kun piti vähän taukoa. Ja näin näkymin varmaan sitten, kun tulevaisuuttakin ruvetaan katsomaan, niin kyllä mä sen vuoden tauon pidän taas, koska nyt on ne parhaat kasvuvuosia vielä jäljellä, niin täytyy yrittää hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti vaan ne. Eli kevään kisat nyt ja sitten katsotaan, mihin kohtaan seuraavat laitetaan, mutta varmaan 2014, joko kevät tai syksy. Joo, eli nyt kevään kiso, siellä on se BMR GP Malmössä, siitä viikko eteenpäin olisi Kultsan kisa ja sitten se päätavoite, mihin nyt tiukasti tähdätään, olisi ne EM-kisat sitten kuukausi Kultsan jälkeen, mitkä olisivat Moldovassa.